Haista vittu! Kun karhu on... Saatana, teijä on tän kutsunu! Näillä mä... Saatana! Ja laitetaanhan elämä lisää. No voi nyt hyvään tähän. Ei kai sinun nyt siihen ole tarvinnut puusta. Eikö nyt iso mies pysty pitämään mieltä yhtään mitään? Kai, ettei helppo. Painu vittuu, saatana! No, ei jaksa katsoa sinne Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Vitu mulkku. Voi vittujen kevää. Saat.